tervetuloa taas Asfalttieskortin projektin pariin. No joo, jäällä oli kiva ajella ja semmoista, että vähän oli tuossa autonkaan pikku probleemaa, kun se niin painetta tuli syyläriin, mutta mitään muuta vikaa ei koneessa ollut, että pikkusen kansipahvin vuosi. Piti olla niin hätäinen ja myyä tuo kansi pois tuosta autosta, muuten olisi päässyt tuota uudella pahvilla ajamaan. Sellainen kossun konekaton myyntiin tuonne nettiin ja sitten mä ajattelin, että mä ostan sen ja sitten ei ollut mitään kiirettä siinä, mutta se ei sitten myynytkään sitä kossun koneetta mulle. Pakko saada joku kone tuohon tilalle, että mulla on tuo 94, missä on nuo visekot ja muut myrkyt, että ei vitti sillä lähteä ajeleen siinä, kun mä ajattelin, että se näyttää vaan niin kisakoneista, että onko se autoksia. Sitten tuo pitää nyt varmaan joku kansi heittää tuohon, jos ei tuo alakerta meidän myyntiin. Välillä pitää taas huoltaa kättiä, yllättäen. Nyt pitäisi taas pelittää. No niin, nyt lähdettiin tonne Etelä-Pohjanmaan suuntaan hakemaan moottoria. Saa nähdä mihinkä röyttiin tulee. No, tuli nettiin, myytiin tommonen Volvon 16 tappinen moottori. Mä ajattelin, vois sitä perhana kokeilla jollain vieras moottorillakin tuonne Escortin keulalle, tai sitten vaan mulla tuo 240 Volvo, niin sinne on siellä enemmän tilaa, jos heittäisi vielä hyrrän kylkeen, se olisi oikein sopiva jääauto. Mutta pitäisi nyt ruveta keskittymään tuohon oikeasti tähän Asfalttieskorttiin, ja kohta nämä lumet sulaa teitä senä montaa viikonloppua, että pääsee ajelemaan, niin pakko ruveta laittamaan tuota, niin pääsis johonkin kisoihinkin ajelemaan, niin että on tuossa sen verran paljon hommaa vielä, että ei olisi pitänyt ottaa tuota oranssia tuohon ajoon, vaikka se niin hauskaa olikin, kun tuossa projekti venyy, mutta tomahtiin tähän oranssiin vielä vaihtaa tuo etupalkki ja sitten ohjaus, kun on varmaan 70-luvulta nuo, mitkä siinä on paikalla ja siinä on monta kertaa mennyt jengat ja sitten vähän kemppailtu ja kaikkea, se on päällä niin hirveän näköinen, että kun mulla tuli tämä palkki tuossa, niin jos sen nakkaisi tuonne alle ja sitten värjäisi tuon konehuoneen valmiiksi ja heittää siihen jonkun tekniikan, niin saisi sitten olla varaauto, en mä sille muuta rupea tekemään siinä. Että sitä saa pois tästä tallista, niin pääsee taas tämä Asfalttieskortin kimppu. Että OHC tietenkin keulaa laittaa, mutta olisi se kiva koittaa, että kun en kossua vähän haaveliin tuohon, että jos kävisi radalla, niin siellä olisi enemmän pönnää, niin tuossa asfaltilla kävisi vetämässä, niin se jaksaisi mennäkin ja saisi vähän vauhtiakin, mutta taas sitten jos sprinttiin menee, niin se luokka tulee, niin kauheaksi. Niin että parempi, että tuossa ralliautoluokassa kerran, tuohon periaatteessa niin kuin ralliauto. Niin. No, mutta eiköhän tuo Volvon kone johonkin löydä itsensä. Näin, että se ei nyt on monta kertaa nyt haaveillut tuommoinen 6-venttistä Volvoa, no nyt se nyt on siinä ja katsotaan mitä sitä keksii. Että semmoinen pikku päivitysjuttu tällä kertaa, että hirveästi ei tullut ruuattua aika muuta kuin joutunut tuossa lumeajossa ja sitten on kouluhommat vielä päälle ja kaikki muut, niin tätä halliaikaa on niin rajoitetusti ja sitten kun on tämä halliaika, niin olisi kiva käydä vähän leikkimässä ja käydä vähän enemmässä. Niin. Mutta eiköhän tämä tästä näin, kun päästään projektin kimppuun, niin tuu tehtyäkin jotain. Ensi jaksoon, moi!